No niin, morjesta vaan, Allu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänään taas jatketaan Career Modea, ollaan keskellä tammikuuta ja Spursia vastaan on ottelu tulossa. Ja tänään sitten katsellaan vähän lisää siirtoja. Arsenal haluaisi meidän tähtikeskikenttä pelaajan, ei taida onnistua. Mutta mennään tästä noin, lähdetään nopeasti vaan tällä käyntiin, ei mitenkään hitaasti. Nyt lähdetään nopeasti liikkeelle, kattelee, että mitä siirtoja voitaisiin tehdä tässä tammikuun aikana. Ja teiltä tuli taas hyvin kommentteja tuohon viime videon pariin. Ja käydään niitä tässä nyt ekana vaikka läpi, eli Miika Järvinen, koita hankkia kesällä Christian Pulisic tai Thorgan Hazard. Ja kyllä niin kuin Hazard on varmaan semmoinen vähän kalliimpi. Pulisicin voisi ehkä saada jopa halvalla, mutta siinä on ehkä se, että kun mulla on nyt tuonne hyökkäykseen just on Sessegnonia ja Ward-Prowsea ja Syrleä, niin täytyy katsoa sen Pulisicin kanssa. Se voi olla ihan mielenkiintoinen. Sitten Tomi Pitkänen, osta Wilson Derby Countista, joka teki hieno vaparimaalin Manua vastaan. Ja otetaan nyt ainakin ensin tuo Pulisic tänne, näin heitetään niitä taas niin kuin tuonne niin sanotusti muistioon, että ei unohdu nämä kaverit sitten. Pulisic on todella nuori ja lupaava, mutta kuten näette, niin se on jo nyt aika kallis, joten mä en tiedä, että riittääkö mulla sitten ihan kaikkea rahat. Wilson Derby Countista, muistankohan mikä sen etunimi on. Derby Countin pelaaja, okei, mun täytyy katsoa sitten tällä ja näin se, koska siis ei se välttämättä ole hyökkäjä, en mä tiedä. Siis vähän niinku soittaa kelloa, mutta sitten taas tavallaan ei. Katsotaan nyt Derby. Täältä näin. Wilson, mistä se löytyy? Harry Wilson, no niin oli se Harry Wilson. On tällä hetkellä lainalla Liverpoolista, mutta otetaan se muistiin. Se on taas niinku tuonne laidalle lisää syvyyttä saataisiin. Sitten on niin Pyry Riikonen, kannattaisi harjoitella Movesonia, ja se on kyllä ihan totta, Moveson on ihan lupaava nuori toppari. Täytyy katsoa, jos mä muistan sen vielä muuttaa. Sitten Jani Zet, osta David Neres. Ja Neres on taas semmonen lupaava nuori laituri, mutta se voi, että senkin hinta ehtii tässä nousta. Mulla ei varmaan tällä hetkellä siihen rahat riitä. Mutta tosta noin scoutit pistetään Neresin kimppuun, ja sitten vielä viimeinen kommentti. Terho presidentiksi, osta Timothy Weah, ja sehän on tämmönen aika perus Carermonen kaveri. Tää voisi ehkä saada jopa halvalla, että George Weahin poika. Olisi ihan jees saada se tänne näin Fulhamiin, mutta katsotaan, että miten niiden siirtojen kanssa sitten käy, mutta mennään nyt kuitenkin tähän Spurs-peliin seuraavaksi, ja heitetään taas kokoonpanoon vähän parempaan kuntoon. Tolla mennään, ja saa nähdä, että saataisiko hankittua Joel Pohjanpalo tässä episodissa. Viime kerralla se ei onnistunut. Enkä tiedä, että onnistuuko kyllä nytkään, koska ei meillä budjettia ole yhteen sen enempää, joten täytyy nyt katsoa, että mitä kaikkea me saadaan hankittua ja mitä ei, mutta tästä näin, Spursia vastaan peli, niillä on ihan ykkösjoukkue nämä liikenteessä. Ei, Sonaldo, totta kai se on Sonaldo, Valioliigan kuningas itse. Heung-min Son iskee sieltä niin voittomaali. Ei saatu voittoa siitä. Mutta eipä Spursin kaltaista joukkuetta nyt olekaan helppo voittaa. Sitten tulee vielä Everton tuolla FA Cupissa. Ai että, nyt on sit kyllä vaikeita pelejä. Ja mä unohdin just nyt, mun piti nyt laittaa se Moveson tohon noin jonnekin, mutta mä unohdin sen saman tien. Täytyy viikon päästä koittaa uudestaan. Come on, Everton kumo, mennään FA Cupissa pitkälle. Ne on just pelannut tasapelin Wolvesia vastaan, joten nyt voisi olla niin kuin meidän iskupaikka. Siitä niin, pelikäyntiin, ja Moveson loukkaantuu saman tien, ja Tosun tekee maali. Ai, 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 ai. Ei nyt ihan se alku, mitä mä toivoin tälle pelille. Miksi Movesonin piti loukkaantua? Toivottavasti se nyt ei ole mikään paha vamma, koska ei me nyt liikaa noita puolustajia kuitenkaan ole, mitä tuohon voisi heittää. Ja tuleeko vielä häviökin? Tulee häviökin vielä, ai että. Ei ollut kovin hyvä peli se. Moveson loukkaantuu ja hävitään vielä. Elikkä nyt me ollaan sitten FA Cupista ulkona. Nyt,
onko me nyt sitten mitään muita enää kuin mitään palkintoa, mitä me voitaisiin voittaa? Onko Carabao Cup alkanut jo? Mä en muista enää Carabao Cupia. Taas mä unohdin pistää sen Mousonin, mutta nyt Mousoni ei kyllä voi harjoittaa, kun se on loukkaantunut 2 kuukautta. Tän siitä saa, kun ei pistä pelaajaa harjoittelemaan. Sitten ne loukkaantuu. Tää ei muuten ala kovinkaan hyvin. Alkaa tuon itse asiassa olemaan liiga pikkuhiljaa niin kuin kääntymään loppupuolelle, että tää on nyt meidän 23. peli, niin ollaan hyvin kyllä edetty tässä kärämolissa. Tää on nyt vissiin 8. jakso ja ollaan ihan hyvin päässyt toinen tässä näin eteenpäin. Ja niin, tuo on toi Brightonissa toi Ben Yedder, mutta se ei haittaa, koska meillä on Andre Syrle. No, näin mä se Ben Yedderkin haittaa vähän. Tasoittaa peli. Oisko nyt joku? Come on, Mitrovic. Ei, tasapeli. Vähän suolainen homma. Ei tasapeli oikein riitä. Pitäis voittaa niitä pelejä. No, Varsalle ihan hyvät rahat. Ei suores kuitenkaan enää se sama suores, mitä se oli vielä vähän aika sitten, mutta nyt sitten lähdetään kattelemaan, että löytyykö meiltä niinku mitä, pystytäänkö me edes niinku tekemään mitään liikkeitä. Ei meillä vissiin ole budjettia kovinkaan paljon. Onko tämä sitten mitään, mitä me pystyttäisiin niinku realistisesti yrittämään? Ei varmaan, muuta kuin tuo niin Radonjic tai Pohjanpalo. Saadaanko me nyt vihdoin viimeisen Joel Pohjanpalo tänne? Kokeillaan. Paljon meillä on budjetti, joku 3 miljoonaa vai? Katsotaan, 9 miljoonaa. Okei, no on sitä vähän enemmän kuin mä luulin. Mutta Pohjanpalo nyt sitten tänne. Come on. Heten toi Woodrow sinne niin tilalle. No, Woodrow on hyökkääjä. En mä nyt tiedä, mikä ongelma tässä on. No sit mun täytyy pistää vaan vähän massia siihen väliin. Miten olis 4 miljoonaa ja Abraham? Miten olis 6 miljoonaa? Huh. Kylläpä ne pyytää Pohjanpalosta paljon. Ei nyt ihan noin paljon kuitenkaan. Pistää 4,8. Miten olis? Tulkaa nyt vähän vastaan. Tää on mun viimeinen tarjous. 5,3 miljoonaa. Jos te ette tähän hyväksy, niin sitten on voi. Aha, ne tarvitsee aikaa miettiä sitä. No, se sit luultavasti tarkoittaa sitä, että Pohjanpalo ei liity meidän jengiin. Sitä toi yleensä tarkoittaa, mutta katsotaan. Katsotaan, että mitä sanoo Leverkusen. Joo, ei. 6,5 miljoonaa. Joo, ei onnistu. Rip. Sinne meni Pohjanpalo taas. Mä en ikinä saa sitä hankittua. No yritän sitten, ei kun niin, Radonski on just liittynyt. Ja Civkovic on varmaan liian kallis, eikö ookki? No katsotaan, että mitä tarjouksia meille sitten tulee. Aha, ai. Ei, nyt äkkiä uutta sovimusta Sessingnolille. Sitä ei voida päästää lähteä tollain vaan. Odotas nyt, missä on meidän skuadi. Täällä näin. Ai. Mä en yhtään taas ajatellut, että on toi release clause olemassa. Nyt äkkiä Sessingnolille uutta sovimusta. Sitä ei voida päästää lähteä. Nyt me maksetaan sille niin paljon, kuin se pyytää se. Sitä ei ole varaa menettää. Me yritetään rakentaa Sessingnolin ympärille tätä joukkuetta, niin sen on pakko pysyä täällä. 5 vuotta, kiitos. Come on. Kyllä, 5 vuotta, näin. Ei release closea. Joo, noi kelpaa, kiitos. Hyvä, Sessignon pysyy täällä. Näin. Ja katsotaan itse asiassa tässä näin vähän näitä sopimustilanteita muutenkin, että tuon niin, kenellä on niin kuin esimerkiksi loppumassa nyt pian. Nyt mä menin väärinpäin tämän, kun mun pitäisi mennä tämän listan yläpäähän. Tästä näin, okei, Rikolla on 5 kuukautta, Viettolla on 5 kuukautta. Miten ihmeessä nämä sopimukset on vaan niinku tämmösiä yhden vuoden? Ei kun niin, Viettokin on lainalla. Ai niin, nämä on lainapelaajia. Voi pirulainen sentään, mä haluaisin ton Vietton takaisin. Okei, no onks tässä ketään semmosia, ketä täällä on pysyvästi? Woodrow me voidaan myydä, jos jotain kiinnostaa. Johanssenikin mä voisin kyllä totta puheen nyt myydä, koska se ei ollut kovinkaan hyvä. Davies. Katsotaan, heitän tänne näin jotain. Joo, no niin. Tosta noin. Olisiko täällä jotain muuta? Ei tää niinku tärkeitä pelaajia oikeastaan ole, ketä mä haluaisin.
uuteen sopimukseen, mutta sitten katsotaan vielä toi, jos täällä jotain, kenellä on release clause olemassa. Katsotaan, löytyykö se jostain. Joo, tossahan se on. Katsotaan, että onko täällä jotain semmosia. Mä haluaisin semmoset pois täältä. Mä en yhtään tykkää, että on pelaajalla release clause. No siellä oli joku yksi. Se oli Kearney. Kearneylle täytyy tehdä uusi sopimus sitten. Tai oikeastaan. Se on 28-vuotias. Annetaan on olla. Jos joku maksaa Kearneystä noin paljon, niin mä kyllä otan melkein rahat siitä, koska sillä alkaa ikää olemaan jo. Me saatais tolla hinnalla ostettua varmaan kuin hyvä lupaava keskikenttäpelaaja, niin jos joku on valmis maksamaan Kearneystä noin paljon, niin sit melkein kyllä hyväksytään se. Mä sanoisin näin. Mutta ei nyt saatu sitten vahvistettua meidän joukkuetta tässä siirtoikkunassa. Mä oon nyt kuvannut todella pitkään ja itse asiassa mun pitää sanoa niin. Okei, Davisista, no ei tää varmaan ehdi enää tapahtua. Mutta no niin, mun täytyy nyt mennä toisiin puuhiin tästä näin. Ei ehdi tekemään tätä nyt enempää tässä, elikkä joo, sieltä nyt vähän kaiken näköistä tapahtuu. Mutta mulla ei tällä kertaa sen enempää. Kiitos, katoitte, seuratkaa mua Twitterissä, linkki löytyy videon kuvauksesta. Me nähdään ensi kerralla jonkin toisen aiheen parissa. Se on mun puolesta ensi kertaan. Morjes!